Terve ja tervetuloa juttelemaan sykemittarista. Tänään meillä olisi testissä tämmöinen suunto Mä kerron sulle, että mitä sun pitää tietää tästä mittarista, millainen tämä on ja kannattaako sun tätä ostaa. Ja jos tätä mietit, niin mitä vaihtoehtoja sulla on. Mennään suoraan asiaan kiertelemättä, kaartelematta. Ö, yleisesti suunnosta niin viime vuosina ei ole mennyt kovin vahvasti mie omasta mielestä. Mittarissa on jääty vähän jälkeen. Ö, nyt on oikeastaan tapahtunut sitten suuria peliliikkeitä. Nämä mallistoa on putsattu ja sieltä on tullut nyt sitten tämä suunto vertikaali ja sitten on tullut suunto reis uusina mittareina. Valikoimasta sitten löytyy näin niin kuin juoksupuolelta niin löytyy suunto kahtena versiona. Mutta tota, aika hyvin sieltä vanhat mittarit on putsattu pois ja niitä löydät enää sitten vaan tuota alekoreista ja nyt on taas tämmöinen uusi alku menossa. Tämä suunto Vertical on brändätty tämmöiseksi seikkailusykemittariksi Ja se oikeastaan tulee siitä, että tässä on todella pitkä akunkesto. Tämä on vähän niin kuin Karminin puolta Enduro, jos, jos muistat. Siinä on myös semmoinen järkyttävän pitkä akunkesto. Ja täältä löytyy myös aurinkolataus. Ja me puhutaan maksimiakun kestona, niin GPS-tilassa on ennen 500 tuntia ja aurinkolatauksella 30 päivää. Ja no, tässä vaiheessa tietysti Karmini Enduro 2 tulee kyselemään, että hetkinen, hetkinen, että kyllähän täältäkin pesejä linkoa. No siellä on kanssa ihan järkyttävän pitkä akunkestot. Olikohan joku 179 vuorokautta jossain säästösäästötilassa. Öö, toki me voidaan sitten keskustella, että mitä järki on täällä todella pitkässä akunkestosta, koska nehän saadaan ainoastaan sillä, että niitä eri toimintoja sitten suljetaan pois, että mittari vie vähemmän virtaa aurinkolataus perustuu semmoisiin valomääriin, mitä Suomessa ei ole, niin et sä käytännössä pääsen noihin lukuihin, mutta on siinä se hyvä puoli, että jos sä menossa seikkailukisaan tai johonkin, missä tarvit kahden kolmen vuorokauden akun kestoa, niin kyllä tämä kuuluu niihin mittareihin, mitkä tarjoaa sen sulle kaikkein varmimmin. Tämä vertikaal on suunto ysiin pohjautua, ehkä vähän niin kuin siitä seuraava versio. Mittarin softapuoli on kokeillut päivityksiä. On mun mielestä paljon mukavampi käyttää Mulla ei ole nyt tässä suunto ysiä tietenkään, kun mä oon palautellut niitä pois, mutta mittari tuntuu paljon monipuolisemmalta. Ulkoisesti katsottuna, niin tämä on tämmöinen vähän rososempi mittari, kun on yksi se ysi peak, niin oli tosi design-versio. Ja tää vertikaali on sitten tämmöinen vähän rososempi. Tästä löytyy takaa ja mittari on vähän paksumpi kuin ysi. Ja oikealta puolta löytyy sitten kolme nappia, joten näppäintuntuma on kyllä yllättävän semmonen kova. Mittarista on tarjolla kahta eri versiota ilman aurinkolatausta. 600 euroa aurinkolatauksen kanssa, 800 euroa OVH, eli varsin arvokkaista mittarista on kyse. Mittari koko on vähän paksumpi kuin aikaisemmat suunta -9 mittarit, muuten halkasia samaa luokkaa. Ulkonäkö tosiaan vähän semmoinen rososempi. Kellon kehä on titania tai terästä versiosta riippuen neljässä eri värissä. Näyttö safirilasia, kosketusnäyttö. Näyttö on toinen perinteinen suunnan näyttö, eli värit on vähän haaleita. LED-näyttö tästä versiosta. Vertikaalista ei löydy AMOLED-versiota, eli mennään ihan semmoisella perinteisellä näytöllä. Kellon muita hyviä ominaisuuksia on kartat, jotka on vihdoin ja viimein nyt sitten saapunut myös mittareihin. Kartat on oikeastaan Todella hyvin. Et siinä missä esimerkiksi Karminin karttoja on aika hankala sen lenkin aikana scrollailla sivusuunnassa ylös alas tai sitten zoomata sisään ulos, niin tässä se onnistuu paljon kätevämmin. Siitä ehdottomasti pisteet suunnoit. Se on hyvin toteutettu. Sä voit helposti suunnan sovelluksessa tehdä jonkun reitin ja siirtää sen kelloon ja ladata sitten sovelluksessa sitten kartat sillä alueella, missä sä tulet olemaan ja sitten ei muuta kuin vaan menoksi. Kello on oikeastaan monipuolistunut ja tullut paljon mukavammaksi käyttää. Eli perinteisesti lajivalikoimasta löytyy kaikki samat lait kuin ennenkin ja niistä nyt voisi sanoa sen, että sä et voi olla muokata yhtä Yksittäistä lajia. Sinun täytyy luoda uusi lajiprofiili ja sinne sitten muokkaat niitä kenttiä mitä sinne haluat, joka on sitten ehkä vähän sellainen njihkeä, että kun lähdet treeniin treenejä tekemään, niin et voi muokata jotakin tiettyä juttua, vaan sun täytyy luoda kokonaan uusi lajiprofiili, niin se on ehkä vähän nihkeä. Tarjolla on paljon eri vaihtoehtoja. Sitten osalta niin, muokattavuus on parantunut. Et siellä on asioita, joita sä voit sulkea pois, tai jos haluat sinne jonkun suulta sovelluksen pyörimään, niin se onnistuu paljon helpommin kuin aikaisemmin. Ja kun alat tekemään harjoitusta, niin sä voit sitten valita valikosta sitten virran, jonkun säästötilan. Siellä on valmiit vaihtoehdot. Ja jos haluat sitten semmoisen oman, niin voit myös sitten valita sen tosiin kun luot oman virallisesta asetuksen, niin se ei aina muuttaa kuin pari kenttää. Ja tietenkin, että mitä pidemmän akukesto haluat, niin joudut luopumaan sitten useammasta asiasta. Mä en tiedä, tekeekö muistiin nyt tepposet tai onko sun ysi päivittynyt sitten siitä, kun on viimeksi sitä testannut, mutta tuntuu, että tämmöisiä lisäosia ja vitkettejä on paljon enemmän kuin aikaisemmin. Ja sieltä tulee paljon enemmän infoa, on palautumiseen ja rasituksen mittaukseen liittyviä lisäosia, joista valita. Yleensä tämä kellon muokattavuus on parantunut mun selkeästi viime vuosien aikana. Verrattuna vaikka suunto vitoseen, mitä mä oon aikaisemmin kehunut, niin nyt on paljon enemmän eri vaihtoehtoja, mistä valita. Sä voit muokata sitä kellosta itsellesi enemmän näköisen Ja se kello tarjoaa enemmän niitä juttuja. Toki jotkut sellaiset niin auringon nousuajat, musiikin hallinta tai muu, niin ei ne nyt mitenkään välttämättömiä ole sen kellon käytön kannalta, mutta onhan se mukava katsoa sieltä, että tänään päivä on taas vähän pidempi tai tutkiskellaan niitä lisäosien tarjomia infoa, mitä siellä nyt on sitten saatavilla. jos haluat tutustua tarkemmin lisäosiin, niin mä tein niistä omaa videon, niin se läpi, että mitä kaikkea on lisäosat sitten pitää sisällään. Huomioita kellon yleisestä käytöstä, niin nyt kun on muutaman AMOLED-näyttö sen kellon jo testannut, niin kyllä tuommoinen tavallinen näyttö, varsinkin nyt suunnan tapauksessa, kun suunnalla on aika haaleet noi värit, niin se tuntuu vähän vanhanaikaiselta. Pakko sen nyt on myöntää. Jotenkin tähän liittyy vielä se, että kun kello on normaali tilassa, tämä on ongelma, mikä saattaa korjautua hyvinkin helposti jollain suunnan päivityksessä, mutta tuntuu, että kellon aku kuluu todella nopeasti. Ottaen huomioon kuitenkin, kun puhutaan kellosta tällaisella jota mainostetaan, että siinä on todella pitkä akku. Ja sitten tavallisessa standby-tilassa, kun se on tuossa päivisin ranteessa, niin kestää todella kauan ennen kuin kello sammuttaa tavallaan, sitä, tai säätää sitä kirkkautta pienemmäksi tai sammuttaa itsensä, niin tuntuu, että se kello on koko ajan päällä ja se kuluttaa akkua. Mä sanoisin, että vaikka juurikaan harjoittelee, niin kello kuluttaa akun kolmessa neljässä päivässä loppuun. Sitten jos laitat sinne jonkun virrasesta asetuksen päälle, niin sitten se toki kestää pidempään, mutta sitten taas kun se kirkkaus häviää siitä näytöstä, niin sitten se ero semmoiseen amoled näyttöiseen kelloon niin muodostuu vielä karumaksi. Niin sen takia mä itse päätin siihen, että mä pidän kuitenkin sen tavallisen moodin ja sitten kun muuta löytyy, täällä on vertikaal ja täällä on sitten suunta reis. Tuntuu, että reis kestää vaan päivästä toiseen ja vertikaalin kun lataat, niin se on parin päivän päästä jo lähes latauskunnossa taas uudestaan. Se on jotenkin todella omituista. Tämä on toki semmoinen asia, mikä korjautuu varmaan ihan helposti jollain ohjelmistopäivityksellä. Sitten toinen asia, mikä mua on ihmetyttänyt, on latauskaapeli. Löytyy täältä. Tämä kiinnittyy magneetilla tähän kellon takaosaan ja mun mielestä tämä on vaan niin todella heppoinen viritys. Mä oon muutaman kerran pistänyt kellon lataukseen ja katsonut, että se lähtee latautumaan ja sitten se ei on latautunut. Mä en tiedä, onko joku osunut siihen kelloon, että tämä ei kunnolla pysy paikallaan, mutta tämä on myös hieman, hieman rasittava. Mä toivon, että tämä latausjuttukin päivittyy sitten seuraaviin malleihin. Mutta siinä oikeastaan semmoiset, mitkä olisi hyvä tietää ennakkoon. No, sitten kun sä lähdet ostaa sitä kelloa, niin minkälaisia vaihtoehtoja sulla sitten on tarjolla? Jos me mennään tuonne Karminin leiriin, niin mä nyt painotan sitä, että me haetaan semmoinen 6-800 euron kello. Ja sitten painotan myös sitä, että siinä pitää olla pitkä toiminta-aika, koska mä en tiedä, miksi sä ostasit 800 kello, jos et sä haluaisit semmoista pitkää toiminta-aikaa. Niin Karminin puolelta mä ottaisin sinne Phoenix 7 ja sitten 965. Jos sulla on todella tärkeä semmoinen 2-3 päivän akunkesto mä en tiedä, jos sä harrastat vaikka jokin seikkailu, kisoja, vaeltelua tai sellaista, että se on tosi tärkeää, että se kello kestää sen ajan ilman, että sä lataat sitä erikseen. Niin sit on vähän semmoinen tilanne, että Phoenixissa ei oikein riitä akku niin pitkään suoritukseen. Ja sitten, no 965, niin se on taas mun mielestä sellainen, 965 se on taas paljon parempi näyttö, kun se on AMOLED-näyttö. Ja se on ehkä pikkusen monipuolisempi mittari, mutta kyllä siinäkin törmää siihen, että ei sen akku riitä semmoisessa kahden kolmen päivän kisassa. Jos se pitkä toiminta-aika on todella tärkeä sulle, niin sitten sieltä ei löydy kuin Enduro, ja Enduron hintaluokka on sitten taas pari 300 euroa kalliimpi, niin kyllä mä sitten ottaisin tämän vertikaali. jos se toiminta-aika ei ole niin tärkeä, että sä et ole olen menossa semmoisiin kisoihin, niin sitten ottaisin sieltä 965. Jos me mennään tuonne Polarin puolelle, niin siellä olisi sitten Vantake 3. Oikeastaan mitään muuta siellä ei sitten olekaan, mitä voisin pitää semmoisena vaihtoehtona. Mutta ei vantakessakaan sitten taas kestä se akku riittävän kauan. Päivittäisessä käytössä se on ehkä mukavampi käyttää kirkkaan ja näyttöineen. Sitten ollaan taas sen tosiaan äärellä, että se ei ole niin monipuolinen mittari. Polar on vähän nyt jäänyt siihen, että on tullut nämä palautumisen seurannat ja unen seurannat, mutta ne ei ole oikeastaan kehittynyt viime vuosina minnekään ja mittarissa ei löydy niin paljon kaikkia lisäosia, niin kyllä tämä vertikaali on sitten monipuolisempi mittari. Niin kyllä mä sanoisin, että tämä vertikaali on monipuolisempi, ei vantake pysty oikein vastaamaan sitten siihen pitkään toiminta-aikaa ja kellon monipuolisuuteen. Suunnolle eristää, niin sieltä nyt löytyy suunto reis joka on sitten taas vähän erityyppinen mittari. Reissiä on mukavampi käyttää se, mitä mä oon tässä itse sitä käyttänyt, niin reissi ehkä mukavampi käyttää, mutta ei siinäkään taas toiminta-aika riitä. Että jos tämä toiminta-aika on niin tärkeä asia, niin ei ole oikein sitten samassa hintaluokassa kilpailija. Sitten se täytyy ostaa vaan tämä vertikaali. Jos yhteenvetoa mietitään, niin tämä on kyllä suunnalta niin selkeä askel eteenpäin. Mä olin jo jossain vaiheessa valmis sammuttamaan valot suunon osalta, että sitä ei koskaan tulekaan enää yhtään mitään järkevää. Mutta nyt on menty selkeästi eteenpäin. On todella monipuolinen mittari tullut ja varsinkin kun näkee, että tässä on vielä suuntoreis uutena mittarina, niin tuskin mä odottaa, että siitä tulee sitten myös aika halvemman hintaluokan mittareita. Ja vertikaali on tämmöinen oma erikoistapaus, ja se käyttäjäryhmä, kenelle tämä sopii, niin 6800 800 euro hintahan sitten rajaa pois, että kyllä noin sitten, ketkä ilmoittaa tuuten kellon ostamaan, niin on semmoiset, jotka tarvitsevat sen pitkän toiminta-ajan, mutta ei vaivaudu, ja se joukko ei ole varmasti kovinkaan iso. Ostasinko mä itse vertikaalia, niin mä en oikein näe sellaista kahden-kolmen vuorokauden kisaa, missä mä tarvisin tää toiminta-aikaa. Mä mieluummin jotain toista kelloa siinä taukojen aikana ja saisin sieltä sen toiminta-ajan. Mä tykkään tuommoista aamullisnäyttöisistä kelloista ja niiden kirkkaista näytöstä, niin kyllä tää jäisi mulla hyllyyn. Mutta kyllä mä näkisin enemmän, että tää on niin sellainen testiversio, että mennään eteenpäin aurinkolatausten kanssa ja sitten on uusi tavallaan softapuoli siinä ja päivitellään sitä ja tuodaan sitä sitten uusiin kelloihin. Et varsinaiset käyttäjäryhmä tälle mallille on varmasti tosi pieni, mutta ehkä se kehitystyö sitten kantaa hedelmää sitten tulevissa mallissa. Yes. Eikä siinä ollut kaikki tärkeää tämän kellon osalta. Ja pistä tuonne alas kysymyksiin, jos herää ajatuksia ja kysymyksiä. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Morjes!